Se on ehjäämöstä päivää. Ja niin kuin otsikossa lukee, näin ajetaan kanavassa. Ja Mannekiinena toimii Valkeakosken kanava. Ja nyt ollaan Apian virrassa, eli tämä kanava virta-alue alkaa jo reilu kilometri ennen itse kanavaa. Ja tarkoitus olisi nyt näyttää teille, kuinka siellä kanavassa toimitaan, mitenkä se kanava toimii. Kanavia on erilaisia, valvottuja kanavia ja automaattikanavia. Mitkä on pelisäännöt, ketä väistetään, kellä etuajo-oikeus ja niin edelleen. On muutama semmoinen asia kanavassa, mikä pitää ottaa huomioon ja pitää siellä mielessä. Ja myös kun ajetaan täällä nopeusrajoitusalueella ja ei aaltoja alueella, niin noudatetaan niitä sääntöjä. Ihan kaikkien mukavuuden kannalta. Ja ikävänä tässä nyt täytyy mainita kanavakäyttäytymisestä, niin vahinkojahan on sattunut ja ei ole ihan kauheasti aikaa, kun on näin käynyt. Ja meillä on nopeus on nyt se sallittu 10 vähän alle. Aalto on tommonen hyvin pieni. Kun sen kattelee, ettei se tee ihan kauheata aaltoa, niin hyvä on. Sitten ne, mitä tarvitaan, kun mennään kanavaan. Mulla on täällä keulasta köysi valmiina. Siis tässä on monia varioita, joita pidätän muutokset asioihin. Niin aina kuuluu sanoa tai kirjoittaa, jos on jotain tekstiä. Eli kiinnitysköysi, että voidaan kiinnittyä johonkin laituriin, kanavan pollareihin, mihinkä nyt ikinä kiinnitytäänkin. Se on valmiina. Ja tossa on pari lepuuttajaa valmiina. Voi laittaa 4, eli molemmin puolin, jos on ruuhkaa, sä et tiedä kummalle kyljelle sä meet, niin ihan vaan veneen suojaksi. Onhan veneessä törmäyslista, mutta kumminkin. Ja sitten kun mennään sinne kanavaan, niin palataan siellä näihin köysiin ja siihen kiinnittymiseen. Ensin ajetaan tässä tapauksessa tuohon automaatikanavan käyttölaituriin. En tiedä suomenkielistä nimeä, mutta semmonen odotuslaituri. Olisiko se hyvä? Ehkäpä. Siinä on naru, mistä vetästään ja sitten katsellaan valoja. Ja taas tulee se täällä vesillä, kun kuljetaan, niin ne kiireet, hössötykset, mieluummin se kännykkäkin, kaikki hermorauniot ihmiset jätetään rannalle. Täällä ollaan rauhallisesti eikä hössötetä. Muuten ei tule hyvä. Ja kaikki asiat pitää tehdä 3 kertaa miettien ja harkiten, tarkastaen, että kuinkahan se nyt on. Meenkö mä nyt näin vai meenkö mä nyt noin. Ja sitten toimitaan. Ei paniikkia. Ottakaa rauhallisesti ja nauttikaa. Mennään siihen laitskaan nyt. Nyt ollaan sitten Ventta-laiturilla tässä. Odotellaan, itse asiassa ei olla laiturilla, vaan tässä oli kanssa veneilijä kerinnyt jo sulun pistään käyntiin. Näytetään se erikseen sitten. Esimerkiksi kun tullaan takaisin päin. Peruutan tänne, kun sieltä on toinen vene tulossa, niin jestas, sehän on purjevene, kaadetulla mastolla vissiin. No, kyllä se näinkin menee. Eli kapea on toi ränni, mihinkä tässä Valkeakoskella joutuu ajaa, mutta ei sille maha mitään, tää on tämmönen. Näin.
5 metriä, 8 metriä leveä. Tuli sen verran hiljaa toi kaveri tuolta, että nyt saa mennä ihan tällainen rivakkaan tänne sulkuun. Ja täällähän palaa sitten valot. Punainen on punainen, niin kuin ymmärrätte, ei saa mennä, vihreällä saa mennä. Ja automaattisulussa on valvomattomassa automaattisulussa, sanotaanko näin, niin on keltainen valo, joka kertoo sen, että tämä ei ole miehitetty tämä sulku, vaan tämä toimii automatiikalla. Näin tänne ajellaan. Ja sitten leputtajat voi laittaa, jos haluaa, minä en laita. Ja järjestys, kun ajetaan kanavaa. Kaupalliset alukset saa mennä ensin ja hälytysviranomaisilla on etuajo-oikeus kaikkiin. Ja saapumisjärjestys, kun ajetaan kanavaa ja täytetään kanava aina tämä allas, niin tonne perälle mennään, ei jäädä tähän ensimmäiseksi, jos sieltä sattuu nyt vielä muita tuleen. Ja joissain kanavissa on kelluvat laiturit, mitkä menee tämän vedenpinnan mukaan. Tai sitten kelluvat pollarit tavallaan, ne on tuolla seinässä, että saat kiinni, ne menee tämän vedenpinnan mukaan. Tässä kanavassa ei ole. Täällä on roikkuvia köysiä, mistä otetaan kiinni. Ja jäädään siihen sitten odottaa sulutusta. Tossa on köysi mulla. Ei meinaa perse kääntyä veneestä millään. Otetaan noin. Ja siihen niin. Ja miksi mulla on tässä tämä köysi? Selitän sen kohta teille. Näin. Vene ajetaan tähän ja pidellään tästä köydestäkin. Näin tämä homma toimii. Ja Jos täällä on pollarit, mihinkä tarvii kiinnittää, niin mä kerron tämän köyden merkityksen teille sitten erikseen. Se odottaa vielä siinä. Ja nyt jäädään odottaa sitten, kun sulut menee kiinni ja toinen puoli sitten aukeaa. Sillä lailla se lähti sulku aukeaa ja niin kuin näkyy, niin on menty jo kohta metri alaspäin. Ja tässä mennään. Tää ei ole tämän ihmeellisempi tämä operaatio. Tässä pärjää ihan hyvin yksinkin. Ja semmonen asia täällä sulussa kun ollaan. Ei saa missään tapauksessa sitoa venettä pollareista, kaiteesta, mistään kiinni. Varsinkaan kun lasketaan venettä alaspäin. Siinä voi käydä niin, että se vene kaatuu, pienempi vene varsinkin. Noi kestää kyllä ja nämä köydet niin aika paljon painoa. Siksi se on näin. Ja jos on pollari, että se on tuolla korkealla, niin keulasta perään kun on yksin, niin köysi, tarpeeksi pitkä köysi ja se pistetään tonne peräknaapiin vaan sen verran, että se juoksee vapaasti sieltä. Niin pystyy antaa sitä löysää, kun vene laskee alaspäin. Ja sitten kun se on alhaalla, niin otetaan vaan se köysi ja vedetään se sieltä pollarista tuolta kanavan laidalta niin pois. Ei solmita mihinkään. Tuo keulassa se on tietysti kiinni kanssa, mutta sillain se toimii. Ja sitä voi tämmöistä kylkiköyttä keulasta perään käyttää, kun rantautuu johonkin. Se on hyvin helppo laittaa laituriin kiinni, kun sä oot yksin. Heittää sen vaan sinne pollariin, niin se pysyy se paatti siinä. Sillä yhdellä köydellä. Se ei karkaa mihinkään. Antaa meille aikaa toimia. Näin nopeasti se laskee. Tässä menee varmaan semmonen koko hommansa tässä, niin voidaan kellottaa se aika kauanko tässä kestää. Siellä näkyy
pikkusen luukku vuotaa niin kuin ne aina vähän vuotaa. Niin. Olisiko 2 metriä tultu alaspäin? Siellä rupeaa kohta luukut oleen aika lailla auki. Näin tämä homma hoituu meiltä. Ja joka ei tykkää tämmöisestä märästä, vähän limottuneesta köydestä, niin ottakaa hanskat. Ei tämä paha ole, mutta tämmönen kumminkin. Ja tässähän siis käy pieni virtaus, niin aina täältä takakulmasta kun on kiinni, niin se pysyy helpommin tää vene tässä. Jos on tuo keulassa, niin se tuppaa kääntään, niin kuin näette nyttenkin, niin se vähän kääntää toi virtaus ja vetolaitteella voi sitä virtaa vähän ohjata näin. Nyt se lähti toiseen suuntaan. Nyt kun mä pistän noin, niin se virta kääntää, kun vetolaite on käännettynä tonne päin, taikka perämoottori taikka peräsin, niin se kääntää se virta nyt sitä perää sinne. Tämmösiä pieniä huomioita. Nää oppii kaikki kun tekee. Niin passaa sen siihen, että se pysyy. Se vetolaite kun on käännetty vähän, niin menee ihan helposti. Siinä on nyt, ruvetaan oleen kohta tapissa. Ja sitten jos tämmöisessä automaattikanavassa sattuu jotain, onhan täällä kameravalvonta. Ja sä tiput tonne, liivit tietenkin on päällä. Niin täällä on paikkoja, mistä pääsee sitten ylös on tikkaat, mistä pääsee kiipeen. Ja esimerkiksi tuolla puolen tossa, että nyt voin näyttää ne, niin on noita pollareita, että pystyy kiinnittämään, mutta mä en tiedä mitä vasten noi on tossa. Aivan hölmät, mutta ylös pääsee, täällä on paikat, että pääsee kiipeen, jos tippuu veteen. Ja jos tonne tippuu, niin jostain tuolta reunasta pitää kiinni vaan, eikä lähde edes yrittää uida johonkin, vaan katsoo tilanteen ja yrittää pois tikkaita pitkin tai odottaa, että joku tulee auttaa. Ei mennä tuonne virtaan ollenkaan. Siitä menee läpitte kun pesukoneesta sitten hurlum hei. Siinä voi sattua. Tässä virrassa kyllä pärjää. Tämä ei ole niin kova tässä tämä virtaus. Ja kun on automaattisulku, niin tää juoksutetaan sitä vettä vähän hiljempaa kuin valvotussa, missä on joku henkilö tuolla tekemässä tämän asian. Ja tässä Pyhäjärven vesistössähän näitä on 2. Tämä Valkeakoski ja sitten Lempäälässä on toinen. Lempäälä on aika lailla samankokoinen kuin tämä. Korkeusero taitaa olla Lempäälässä vähän vähemmän. Kohta jatketaan matkaa. Kyllä se on veneily kivaa. Eikö olekin? Ja flipperistä sen verran, että vaihdettiin Bossin punainen, niin jo rupes toimii. Ei yski, ei pätki, ei rätise, ei paukku. Vannomme Bossin punaisen nimi. Ja 15-tuumainen potkuri laitettiin. Koitettiin 17 ja 21 ja 15 on hyvä. Ja ihan semmonen pieni muistinvirkistys siitä, noin 200 kierrosta per tuuma muuttuu kierrokset, niin tässäkin kombinaatiossa pitää ihan paikkansa. Nyt ottaa täysiä kierroksia jonkun 4,5 tonnia tällä ja lähtee liukuun kunnolla. Oikein hyvä, oikein hyvä. Ja seuraavana Valkeakosken kanava. Vasemmalla puolella paperitehdas.
oikealla puolen omakotitaloon. No niin, nyt olemme köyden äärellä. Vedän narusta ja nauti kesästä. Joku muistaa sen mainoksen. En jatka sitä sen pisemmälle. Siinä on kyltti ja siinä on ne, mitenkä tässä toimitaan. Ja siinä näkyy nyt se keltainen valo. Ja kun keltainen valo vilkkuu, niin sitten on niin kuin itsepalvelu. Ja kun se palaa, on toiminta käynnissä. Vihreä aja kanavaan, vihreä aja pois sieltä. Taikka sulkuun siis, anteeksi. Niin me menemme nyt kanavaan ja me vedämme nyt narusta ja noin. Sinne syttyi keltainen valo, rupesi palamaan, eli toiminta on nyt käynnissä. Tuolla näkyy ne valot. Ja siellä. Ja niin kuin näkyy, niin se on sulutettu viimeksi niin, että se vesi on laskettu. Niin mehän päästään sinne kanavaan nyt oikeastaan saman tien. Koska vesi on nyt alhaalla, niin sitä ei niin kuin turhanpäiten täytellä. Odotellaan, että kuinka päin se sattuu meneen. Että ei ole niin kuin oletuksena, että se on aina jotenkin. Niin tästä kun nyt otetaan se aika kauanko tässä menee. Odota, wait. Joo. Mutta ja Valkeakosken kanava, sulun aukioloajat. Toukokuu, sulku käytössä 7-21. Kesä, heinä, elo 7-24. Syyskuu 7-18. Lokakuu 7-17. Näistä voidaan pistää faktaa sinne linkkiä. Väyläviraston sivuilta löytyy sitten näistä kaikkea ja nyt mennään. Valo vaihtuu vihreään. Ja tässä nyt kun ajetaan tänne kanavaan, niin tässähän nyt ei virta käy kauheasti. Se on hyvin pientä, mitä tuolta nyt tulee vettä. Ja sitten niille, jotka ei tykkää tosta kalahajusta, niin ai että kun ihana tuulahdus kävi justiin. Onhan tää ihan sillain uljaan näköinen tää mesta tällain päin kun menee. Ja kun mainitsin niistä, että jos tänne tippuu, niin tossa on ne rappuset näkyy. Siitä pääsee pois. Ja näitä köysiä roikkuu täällä vähän joka puolella. Ei ole kauhean vaikea toimitus tämä. Jaha. Ja sitten siellä palaa punainen valo niin kuin näkyy, että nyt ei saa liikkua. Sulku menee sieltä kiinni. Ja kohta se rupeaa aukeen tuolta. Niin nyt sillä ruorilla pidetään siinä virtauksessa sitä venettä halutulla tapaa. Eli ohjataan. Se ohjautuu samalla lailla kun siellä olisi veto päällä, kunhan vaan virta käy. Ja jos tuntuu siltä, että ei onnistu, niin sitten mennään tonne kannelle tämän köyden kanssa nyt, kun virta tulee tuolta edestäpäin. Ja pidellään tuolta vähän keulemmasta kiinni, niin se pysyy paremmin tuossa kyljessä. Mutta se onnistuu tästäkin, kun vähän pelaa ohjauksen kanssa. Ei se virtaus ei ole kova. Kohta näette. Kun katsotte tuota virtaavaa vettä, mikä tulee tuolta reiästä, tuosta välistä. Voitte kuvitella, että kun siitä tuut läpitte, niin saattaa olla kompassi vähän aika sekaisin, että siitä niinku tulee. Muistakaa, että vedellä on ihan jäätävä voima. Tämmönen allas täyttyy tässä muutamassa minuutissa, niin sitä vettä tulee sieltä. Saa olla melkoinen veismylleri, kun tosta selviää sellainen, ettei mitään käy. Muistakaa, olkaa huolellisia. Ei näitä tarvitse pelätä, kun on järki kädessä ja malttia. Ja tää vene pysyy tässä niin kuin ihan näillä opeilla, kun sanoin, että kääntää vähän konetta, vetolaitetta, peräsintä, niin että keula kääntyy tonne. Se kääntää keulaa tonne seinää vasten vähän, niin tästä köydestä ei tarvitse kuin pitää sen verran kiinni, että tää vene vaan pysyy tässä. Näin rupeis oleen kuppi täynnä.
Ja valoa odotellessa, niin sitten kun lähdette tästä, nyt ollaan yksin, odotatte, että sieltä edestä jengi lähtee liikkeelle ja sitten pikku tönäsy tosta laidasta irti. Ja semmonen asia, että minä pidän aina moottorin käynnissä. Ihan kaiken varalta. Jos tulee joku hökreemi, niin se on jo käynnissä se kone. Et ei tarvii ruveta starttaa sitä huonoa tohatsua, mikä ei lähde käymään. Mutta joo, kuka mitenkin. Minä toimin näin. Ja nyt aukeaa luukut ja sitten kun vihreä valo palaa, niin sitten lähdemme liikkeelle. Se näkyy siellä ja tuolla takana myös. Eli ne on kahdessa paikkaa kyllä ne valot. Että jos ei tästä näe kunnolla, niin kuin minä en nyt näe tuota valoa, niin tuolla se näkyy myös tuolla takana. Mutta nyt sulku on auki ja valo vaihtuu ja me lähdemme liikenteeseen. Noin, seinästä vähän irti ja sitten pykälään vaihde ja sitten lähdettiin. Näin tämä homma menee. Ja sillain niinku reippaasti mennään, ei tietenkään rikota sääntöjä, mutta ei mennä solmua eikä kahta kilometriä eikä yhtä. Vaan ihan sillain niinku reippaasti. Ja tietysti muistetaan ne kaikki muut täällä kulkijat. Ja täällähän se nopeusrajoitus on se sama 10 kilometriä tunnissa. Näin. Kanava jää sinne ja me mennään tonne. Nauttikaa veneilyhetkistä. Kesästä sitä on vielä jäljellä.